Terve! Mä olen Litmasen Olli, as you know. Tänään me katsotaan Amerikan oudoimpia lakeja. Eiköhän hypätä suoraan syörään. Vittu, mitä me syörään? Mitä me syödään? Kerro Nikita, mitä me syödään? Hamburilaisia ja ratsikalaisia. No niin, just niinku amerikkalaiset tekee. No shaming. Tämä lakki lähtee nyt. Karhun kanssa painiminen on laitonta Alabamassa. Tiedättepähän nyt sitten senssä. Siellä aika moni asia on laillista. Siellähän ei vissiin minkäännäköistä insestiä ole kielletty, mutta älkääkää karhunkaan painiko. Voitte siellä painia sitten siskojenne kanssa ja muut. Tääkään mielessä. Arizonassa tietyn kaktuslajin leikkaamisesta voi saada pahimmillaan jopa 25 vuotta vankeutta. Miettikää, että joku on oikeesti tehnyt näitä asioita, että nää on tullut nää niinku lait voimaan. Mut mietitkö se sellikaveri kysyy, että mistä nää oottelee? Nää sanoo, että leikkasit kaktuksen ja sit se alkaa nauraa sulle ja sit kysyy, että kauan minä oottelee. Sitten sanoo 25 vuotta. Ja sit se on tappanut kuin ihmisen, se on siellä 10 vuotta. Niin. Kaliforniassa auringon paiste lasketaan kaikkien oikeudeksi. Miksi se tuo on pitänyt erikseen kirjoittaa? Koloraadossa ei saa laukaista katapulttia taloa kohti. Hyvä, kun teette asia selväksi. Floridassa lapsien myynti kielletään erikseen lailla. Ihan hyvä. Havaijilla on laitonta laittaa kolikota korviin. Siis mitä se niinku, mitä vitun väliä se kun laittaa kolikota korviin? Jos jollakin tulee mieleen, että miksei kolikota saa laittaa korviin, niin muistakaa kommentoi. Tai ylipäätänsä näistä kaikista. Idahossa ei saa mennä karuselliin sunnuntaina. Miksi? Ja se on laki. Te ette mene sinne sunnuntaina vittu sinne karuselliin. Illinoisin osavaltiossa ei saa antaa koiralle viskiä. Jännä juttu. Meillä oli joskus semmonen naapuri, joka juotti meidän koiraa känni. Mä muistan, mä olin tosi nuori ja sitten mä hermostuin sille ihan helvetistä. Se oli ite ihan juoppo jätkä ja sitten kun meidän koira meni sinne, niin sitten tuli aina ihan kännisä takastellen kotiin. Muutenkin se oli semmonen koira, että se saatettiin välillä käydä hakemassa poliisilaitokselta. Mä paskoin vaan housu. Kentakissa pitää peseytyä edes kerran vuodessa. No tuo on ihan hyvä laki oikeestaan. Mut mitä väliä sillä peseydykkänä edes, jos nää vaan kerran vuodessa peseydyt? Onko sillä niinku oikeesti enää mitään merkitystä? Tiesitkö, että Marylandissa ei saa ottaa lemmikkileijonaa mukaan elokuviin? Miksei? No en minä tiedä! Michiganissa rosvot eivät saa haastaa ryöstämäänsä taloa oikeuteen, vaikka haavoittuvaisitkin ryöstökeikalla. Saaks jossain sitten? Niin siis miten nää voisit ikinä voittaa tuommoista oikeussuttua ihan oikeesti? Nää käytte ryöstämässä niinku taloa ja sitten nää sanot, että mä kaatuin portaissa, että mä haastan teitä oikeuteen. Miksi tämmösiä lakeja on olemassa? Missourissa pyritään innoittamaan sinkkumiehiä rouvan metsästykseen. Jokaisen 21-50-vuotiaan sinkkumiehen tulee maksaa osavaltiolle $1 vero. Eikö se ole aika helppo kusettaa, että sä oot parisuhteessa? En tiedä, mutta meikä olisi aika köyhä jo. Joo, niin minäkin. New Jerseyssä ei autoaan saa tankata itse. Mitä? Mikset nää saa itse tankata sun auto? Miten siellä ei ole ketään töissä siellä bensa-asemalla? Ehkä siellä on kusetettu jotenkin. Mut miten nää voit edes kusettaa? Tyskeis. Kanisterit täyteen ja juoksu. New Yorkissa rantasandaaleissa tai varvassandaaleissa ei saa esiintyä 10 jälkeen. Onkohan se niin sanottu tyylimoka? Vastaa tähän Valtteri Ranta. Ohiossa kalaa ei saa juottaa humalaa. Miten nää juotat kalan känniin? Ämpäriä täynnä viinaa. Sitten heitä takaisin mereen. Se voi olla, että sillä olisi pyrstöt vähän. Tämä muuten olisi aika hauska kokeilla. Niin siis olisikin, mutta sitä ei voi sanoa videolla. Ei, niin tähän leikataan pois. Oklahomassa on laitonta antaa palaa omasta hampurilaista. Miksi? Mikset sä voi antaa jollekin palaa sun hampurilaista? Mä en jaksa syödä tätä. Voisit sä syödä loput? Eikö se on laiton? Oregonissa tuhmat puheet on kielletty lailla. Ei kannatakään Oregonissa puhumassa poliiselle tuhumi. Voi että sä näytät niin hyvältä sun uniformussa. Linna. Pennsylvaniassa ei saa avioitua humalassa. No mä en varmaan ikinä sitten menis Pennsylvaniassa naimisiin. Rhode Islandissa ei saa purra toisen jalkaa. Nice. Etelä-Dakotassa on kiellettyä nukahtaa juustotehtaaseen. Ja tämä siis tosiaan tarkoittaa, että joku on oikeesti nukahtanut sinne juustotehtaaseen. Tehän näitä ihan turhaa, tai siis turhiahan nämä on osa, mutta jostakin syystä nämä on tehty. Miten vittu nää löydät itse tuosta tilanteesta, että mä oon nukahtanut juustotehtaaseen? Vermontissa kirahviin sitominen puhelintolppa on kielletty. Mitä? Ja tuonkin on joku tehnyt. Kenellä tulee mieleen sitoa kirahvi vittu puhelintolppaa? Ehkä se meni kauppaan ja jätti. Niin, jätti kirahvi siihen. Washingtonista on laitonta kiusata isoa jalkaa, mikäli siihen sattuu törmäämään. Siis nämä ihmiset oikeesti uskoo niinku ihan mihin taas. Marylandissa ei saa myydä ei-lateksisia kondomeita automaateista. Okei. Okay. Mistä ne on muuten tehty, jos ne ei ole lateksista? Onko ne jotakin nahkaa kondome? Kangaskondome. Kangaskondome. Kuulostaa... Lämpimältä. Lämpimältä. Michiganissa puolestaan kumppanin pettäminen on laitonta. No niin. Saatiinko ensimmäinen jopa järkevä laki?
Mississippissä ei saa kiroilla yli kahden ihmisen edessä. Man me ikinä ton. Alaskassa ei saa jäädä humalassa baariin. Man me ikinä ton. Kaliforniassa järjestetään vuosittain sammakkohyppykilpailut. Mikäli sammakko kuolee kesken kilpailujen, ei niitä saa syödä. Kuka vittu? Tuonkin on joku tehnyt. Mulla on ollut haaveena käydä tuolla Jenkeissä, mutta näette kaikkien jälkeen, niin mä oon oikeasti aika varma, että mua ei kiinnosta yhtään käyssä. Kentakissa et saa lain mukaan värjätä ankanpoikasia siniseksi ja sitten myydä niitä. Paitsi jos sinulla on tarjota myyntiin enemmän kuin 6 sinistä ankanpoikasta kerralla. Että pitäkää mielessä, jos lähdette jenkkeihin kasvattaa ankkoja ja värjätte ne siniseksi, niin niitä on enemmän kuin 6. Mitä vittu? Mä en käsitä tätä maata oikeesti. Mä en voi ymmärtää. New Jerseyssä laki kieltää murhaamisen luodin kestävään liivin sonnustautuneena. Miksi se on erikseen laissa? Kai se on laitonta tappaa ihminen New Jerseyssä muutenkin. Niin sitten on erikseen laki sille, että jos sillä on luotiliivi, niin näet sä tappaa sitä. Miten tuohon päätökseen on tultu, että lyö vasaraa ja tämä on uusi laki? Arizonan laki rajoittaa dildojen määrän 2 talous, riippumatta siitä, kuinka monta henkilöä talossa asuu. Emme tiedä, kuinka lakia sovelletaan esimerkiksi hotelleissa ja hostelleissa, eli kuuluuko lainkuuliaisen reissään koputella naapurihuoneiden oviin varmistaakseen, ettei dildoluvut ylit. Mites tulee tarkastaja? Dildotarkastaja. Sitten pitää pistää dildot piiloon. Minnessä ne laitettiin? Sitten jos käytte Arizonassa, niin Arizonassa on ikään laitonta tarjota aasille nukkumapaikka kylpyhammeesta. Ei tulisi ihan ensimmäisenä mieleen niin kuin vie aasi nukkumaan meikän kylpyammeissa. Jos seikkailet Alaskassa, pidä silmällä yli kaartavia lentokoneita lainsuojattomien varalta. Alaskassa on nimittäin laitonta tyrkätä elävä hirvi ulos lentokoneesta. Eli silmät auki Alaskassa. Mitä vittu? Aika hirveä juttu. On kyllä hirveä. Ohion, jolla ei muuten ole senttimetriäkään rantaviivaa merivesiin, laki kieltää valaiden pyydystämisen sunnuntaisin. Miksi just sunnuntaisin? Niin miksi just sunnuntaisi? Niillä on varmaan vapaa päivä silloin. Niin joo. Valailla. Yksikätiset pianistit eivät saa rahastaa esityksillään Iowassa. Tuo on ihan sairasta. Mieti, kun Iowassa on kuitenkin sitten joku yksikätinen pianisti, niin sehän menisi ihan viralliksi jossakin TikTokissa, kun se naputtelisi vaan tällä lailla. Sittenkin siellä sairaana massi. Illinoisissa kannattaa olla tarkkana, mitä päästään ulos suustaan. Laki nimittäin kieltää englannin puhumisen. Amerikka sen sijaan on sallittu. Vittu, tuo on sairas paikka. Siellä vaan ollaan turpa kiinni sitten. Tämä paha. Oregonissa sunnuntaisin ei saa syödä jäätelöä. Eihän. Meidän kaveri on muuttamassa tänne itse. Tää muistuttaa sille toista. Joo. Mutta miksi nämä on aina kaikki sunnuntaisin nämä jutut? Tää on joku juttu kyllä. Niin. Nyt on tää aika tiukka paikka jollekin sitten. Pohjois-Carolinassa bingon pelaaminen on rajoitettu 5 tuntiin yhdellä kerralla. Että sitten kaikki innokkaat bingo-pelaajat niin pelakkaa jossakin muualla kuin Pohjois-Carolinassa. Ja koko USA:ssa Kinder-suklaamunien maahantuominen mihin tahansa USA:n osavaltiossa on laissa kielletty. Jos elintarvikkeen sisällä on jotain ruuaksi kelpaamatonta, niin se pitää näkyä ulospäin. Kinder-yllätys kun ei ole näkyvissä, niin laitontahan se silloin on. Tästä voi saada jopa 5 vuoden tuomion, koska tämähän siis vaarantaa lapsia terveyttä. Tietenkin. Voi vahingossa syyässä ja tukehtua sitten siihen yllätykseen. Ja se on sitten huono yllätys sen jälkeen. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää videosta, muista myös jakaa video. Ja laita myös ilmoitukset päälle, koska ensi kerralla tapahtui sellaista, että